Huppuvihellys tylsille tykyliikuntatapahtumille. Socos Hotel Caribbean altaiden kupeessa upeassa saunakylässä liikutaan ja rentoudutaan Firma Beach Futiksen merkeissä 12, 13 ja 14 päivä elokuuta. Kerää työpaikaltasi porukka virkistymään rentohenkisen liikunnan parissa, jossa huumorintaju korvaa puuttuvat taidot. Ilmoittautumiset ja lisätiedot osoitteessa www.beachfutis.com. Mukana kesäfiiliksessä Radio 100, Socos Hotel Caribbean, The Monkey ja Sampo Pankki. www.beachfutis.com. Suuntaa Sannalle 12-14 elokuuta. Huppuvihellys tylsille tykyliikuntatapahtumille.